tässä elämässä tullut tehty kaiken näköistä, kiusattu vartioit ja pompittu raitein, repus maalein. Viiden aika tunnelissa, mutta mikä päivä haaveilee rahasta tai hummerista. On liian vittuun tullut tähän maailman kuvaan, kun yksikään vittu äpärä ei tuu mua kuvaa. No okei, kuvat otettiin ennen kuin mitä sovittiin. Kuvat omistaa vaan Hyvinkään poliisi. Mut se mikä tulee mun elämän tapaa, se et vedä N-linja tussi kädes 200. Meneks mulla huonosti vai hyvin huonosti? Riippu siitä kuinka kauan jaksaa pitää kunnoskin. Harrastuksiin kuuluu juokseminen siniseen valoon, tahti on vittuun kyllästynyt koko sinipukuseen sassi. Vois antaa rassi ja pistellä lihoiks. Ei oo yllätyks miksi niitä kutsutaan sijoiks. Meillä on oikeus tehdä maailmasta parempi, kurkottaa maaliin muuhun kuin vaneri. Missä menee raja, minne se hävis, kun joudut linnaa yhdestä vitun tagist. Meillä on oikeus tehdä maailmasta parempi, kurkottaa maaliin muuhun kuin vaneri. Missä menee raja, minne se hävis, kun joudut linnaa yhdestä vitun tagist. Kyseenalaistetaan kaikkea mitä tehdään. Oon ollut rauhas, eikö riitä sekään. Joskus viikonloppuisin ollut vittu öissä, mut ilman meitä ei poliisilla ois töitä. Pakko kai niillekin jotain tekemistä antaa. Reppu täyteen maalle ja lähtee jurripäissä maalla. Sekin homma muuttuu kun lähtee leikki piilosta. Kunto käy koville eikä läskit sano kiitosta. Sit tavataan taas syytettynä käräjille. Vahingon teko kun liikuttiin kadun hämärillä. Repus kannui ja povarissa tussei. Vaikee kerätty ees vielä tukottaa bussei. Mut me tehdään vaan maailmasta värikäs. Ulosotto laskui saat maksaa koko ikäs. Rataralli päättyy sakkoihin tai linna. Pedarit juoksee siviilissä kilpaa. Meillä on oikeus tehdä maailmasta parempi, kurkottaa maaliin muuhun kuin vaneri. Missä menee raja, minne se hävis, kun joudut linnaa yhdestä vitun tagist. Meillä on oikeus tehdä maailmasta parempi, kurkottaa maaliin muuhun kuin vaneri. Missä menee raja, minne se hävis, kun joudut linnaa yhdestä vitun tagist. Kyllä sitä pari rakas töherrys tullut tehtyä. Joskus kiinninä frenni tekemään maalas mutsinkaan omasta rappu käytävästä pestyy. Ja tullut oltu spottamas, enemmän kyllä juonut eli ollut dokamas. Mut propsit kaikille jotka ottaa ne käpit messiin ja tukottaa ne tagit seiniin. Tietysti sitä kumminkin tsekkaa ihan kunnon duunei. Mut hei, tää on omistettu niillä jotka pitää homman aitona. Toisin kuin nykyajan Blu-ray kannui kilistelee, kolistelee ja väsää. Eikä ala siis hifistelee, kovistelee eikä kranaa. Muuten fiilis menee ja kovin spedee, joten miettikää vähän, täysil vaan fiilistelee ja... Meillä on oikeus tehdä maailmasta parempi, kurkottaa maaliin muuhun kuin vaneri. Missä menee raja, minne se hävis, kun joudut linnaa yhdestä vitun tagist. Meillä on oikeus tehdä maailmasta parempi, kurkottaa maaliin muuhun kuin vaneri. Missä menee raja, minne se hävis, kun joudut linnaa yhdestä vitun tagist.